Hyvää huomenta. Kello on 4.30. Tänään lähdetään reissu. Hypäkkää messiin. Toi penkki alettanit. Ei saatana. Oho. No, vittu ei oo pitkä matka, mutta... Uusis päivä. Eväs. Tai mäkin otan evästä. Se oli sopea niinku se hauskaa, kun se on tämmöstä höntsää. Siis tää on niinku... Tää on olut. Niin. Siis tää on olut. Mitäs muutakaan sen lentokentällä tekisit päässyt ukkopeleen? Siis vittu mä käyn oikeesti hakeen Candy Shark Boosterista, missä on purkin auki. Siis kun mä vihaan sitä peliä. Okei. No niin, eli ollaan nyt täällä Helsinki-Vantaan lentoasemalla matkalla portille. Me ollaan matkalla Dubrovnikiin, Kroatiaan. Tässä hyvällä porukalla, shanghailaisen-edustus. Meidän portti on tuolla aika kaukana, mutta täällä on äijät on mukana ja kaikilla on hyvä fiilis. Ja eikä ruveta lyömään tästä meidän lomaviikkoa käyntiin. Tai kun olisi kuullut sillä Ollaan Dubrovnikiin saavuttu. Lämmin on. Tässä Venäjällä on kuskia. Hello! Pitkästä aikaa. Vesitelmimiset tehty jo. Ja Utte, oliko mukava? Oli oikein mukava. Luola oli oikein bonari tällä kertaa. Luolassa oli varmaan merihirviö. Luola on tuolla, en tiedä näkyykö tuo kaukana. Mutta kaikista ikävin oli siis se, että kalat näytti. Ja polvi otti vähän hittiä. Siellä siis valmiiksi oli jo haava, mutta Kala näykkäsi ihan kunnon palasen irti. Tästä kämpille, suihkun kautta ja uuteen nousuun. lisää Cuba Libre. Huomenta, toinen päivä alkanut. Pojat tässä terassilla vähän luontoäidin antimista nauttimassa ja kohta Kupari Beach. Keli on mitä mainioin. Vielä oli huippuideat on kuparin suhteen. Oltaisiin tuotu oikeat kuparit Suomesta, mutta sitä nyt ei tietenkään saanut tuoda, koska meillähän ei noita ruumalaukkuja sitten ollutkaan mukana. Mutta Tilanne eskaloitu. Ainoastaan Laurin piti ostaa, niin kaikki ukot jonossa ja kaikilla on 60 ostokset, että meikä pysy kovana. On Kupari Beachille päästy. Pojat on pulikoinut, on telmitty. Jano tuli. Jano tuli ja tällainen löytyi. Menkää ylös! Nyt ylös! Mulla ei oo akkua! Yes! Mä sain puhelinnumeron! Vittu, ai!
En mä oo vittu selvinpäin, en mä pala tossa. Ei mitä? Mitä? Ei pysty enää, Ota. Mitä? Joellisilla on poikaystävä, kuulemma, vittu. Vamos! Oisin halunnut vettä, mutta oli jo halvempi. Oisin ottanut muuten vettä. Oisin muuten ottanut jana. Aamuja muuten jana tuli sille. Aamuja muuten jana tuli sille. Aamuja! Joo. Janan otti sitten muuten, mutta kun siis mulla tuli halvempi. Niin Mutta kiipeä. Hyvä kutti. Mitä löytyy? Tuo on joku gepardi. Gepardi. Se on gepardi. Gepardi löytyy. Tässä on norsu kans. International Shark Conference on se. Lepo, asento, lepo, tykkää Serkin heimo. Ja nyt lähdemme raipaamaan miinoja. Erkin heimo hävisi jo. Missä on Erkin heimo? Jätkit Erkin heimo kukku. Ja nyt mä johtajan kokkeeseen menee. Ainoa pelottava asia täällä on vittu Atte Kuronen. Tästä vlogista tulee oikeastaan aika parasta. No, meillä ei ole mitään tietoa, missä me mennään. Varsin on vallihauta. Siinä on vallihauta. No niin. Lähtiin käppäilylle. Poikettiin jostain reitiltä. Nukkuu joku sen vieressä vittu. Ja eli Opelissa nukkuu joku. Opelissa on mies sisällä. Nyt on semmonen plot twist. Kutte laittoi nilkan takas paikoilleen. Kurre lähti juoksemaan tätä mäkeä alas ja mitä ilmeisimmin sen nilkka lähti niin sijoiltaan, koska nilkkahan siis on leikkauskunnossa, se on leikkauksen menossa. Kävikö? Siis se lähti oikeesti sijoiltaan. Mä en tiedä, juoksi ja yhtäkkiä lumpsahti ja sitten ei pystynyt astaa. Nyt vittu, kerää itses ja sen jälkeen takas vanhaan kaupunkiin. Kello on 2 yöllä ja Lauri löysi justiinsa Libretas International Universitystä vissiin pizzaa. Oli perhepizza. Joo. Niin Kurre sanoi, että se käy hakemassa sen. Ota vaan! Ota se nyt vittu! Kaadoin se pizza! Pyynikin portti. Eikö onks nää vittu Pyynikin porta? Ollaanko me Pyynikillä? Olla. Reissu jatkuu. Me löydettiin Pyynikin portaat. Varmaan 450 porrasta. Pohkeet kuolemaa. Jatketaan. Kello on joku 13. Päivä tältä erää ohi ja hyvää yötä. Hyvää yötä. 3. päivä, keskiviikkopäivä on aika pitkälle jo. Kello alkaa olemaan 2. Käytiin tossa äsken vähän rannalla pulikoimassa. Tarkoituksena hakea vähän ruokaa. Yksi reissun kohokohdista on tossa 4 tunnin päästä. Eli lähdetään Dubrovnikin paikalliselle panimolle, panimokierrokselle. Kissa. Hei, tää on muuten se moloppi. Tuli vähän paikalliselle Old Panimolle kiertää. Meillä on panimokierros tuossa tilattuna. Saa nähdä millainen, ei mitään odotuksia. Käytiin tossa vähän kierroksella. Nainen selitti sitten, että mitä kaljaa oikein tehdään. Ja nyt tossa innokkaana tietenkin odotellaan, että mitä ne maistuu sitten. Ja,
Vähän on päästy maistelemaan. Yksi lasi nyt onkin mulla jo tyhjänä, mutta kyllä täytyy sanoa, että oma suosikki on täällä tää laageri. Siis tää oli kyllä tosi hyvä, kun mulla meni tää yhdellä taas niinku IPA, mutta kun tää on tosi niinku hedelmäinen kautta sitrus. Tosiaan siis, tää on se paleale vai mikä tää nyt oli? Joo, hei. Niin, Mä luulen, että mua huijattiin. me luultiin, että meitä huijattiin, että tää olisi se laageri värin perusteella. Tää ei niinku sinänsä maistu ollenkaan niinku normaalille laagerille, mutta erittäin hyvä silti. On. Hei, tsemppiä kans Shanghai-pojille peliin, että Tehtiksen kentälle 3-0 johdetaan. Oma niinku inhokki kyllä löytyi tästä Stoutista jälleen kerran, että Mutta Stout oli positiivinen yllättäjä. Kyllä, ja nyt tulee Siinä mulla ei Opelle Lauri. Tuli työntekijä häiritseen tässä meidän vlogailua, mutta toi vähän tuommoista bursan tynkää tohon. Nyt me maistetaan näitä oluita. Tää nyt taisi olla tää Stoutti, Milk Stoutti, tumma. Haju tosi tämmönen, tosi kahvi. Eiköhän ota pikku hörppäsyä ja maistetaan. Aika hyvä. Ihan on itse asiassa kyllä ok. ÖK sanon jopa, että ihan ÖK. Arvo sanoiksi ihan ÖK kautta 5. Se onko se niinku ykkösellä? Ei, kakkosella. Seuraavaksi maistetaan tää IPA, eli vähän tämmönen appelsiinimehu. Intian kalju ale. Haju tämmönen tosi ipamainen, raikas, hedelmäinen. Eiköhän maisteta. Aika hedelmäinen. On tää niinku, kyllä mä enemmän tykkään tästä kuin tästä aikaisemmasta. Et vähän raikkaampi ja hedelmäisempi. Et tää saanut arvosanaksi niinku... Raikkaampi ja hedelmäisempi kautta 5. Näin on. Kiitos tästä. Burgeri oli hyvä ja rannut kans. Tässä istut ilta ja tossa mukava ja en tiedä mikä sitten siinä meni, mutta kyllä ois varmaan pieni vaikka ollut tossa, mutta en tiedä ja Funglas Under No Pressure ja niinku. Juu, ja täytyy kyllä siis vielä sanoa, että Panimo oli ehdottomasti. Kyllä. Se oli ehdoton tumma, se oli erittäin niin loistava. Oli hyvä konsepti. Oli. Erittäin hyvä konsertti, hyvä kokemus, hyvä bisse. Ja suosittelen edelleen. Edelleen suosittelemme. Tykistä. Valmiina. Polvelle. Viheltää. Hello, hi. We're from Finland. Okay. Absolutely, yes. Yes, thank you. Thank you so much. Ja silloin kyllä syypele pimeätä, mutta... Niinku äijä ei näe mitään vittu. No kato kun se hipiti hoi. Uppidu! Kato kun se on nipalle aamuja kyllä. Terve. Eli osa poistoa on lähtenyt vähän kaahaileen talo. On meinaa maisemaa. Ihailkaa maisemaa. Siis kyllä sanoo, että ihminen nauttii. On meinaan peli. Metalliväri, sininen. Voit lähteä nyt kaahailemaan vähän vuoristoa ja kattoo mitä käy. Nautitaan.
No mä veikkaan, että tää on 58 € arvoinen. No niin, eli skobailijat on skobailemassa ja nössöt jäi pois siitä leikistä, mutta ollaan nyt tässä Dubrovnik Cable Carissa. Katsellaan, tuolla on ylhäällä tommonen hieno valokuvauspaikka, maisemat näyttää aika mukavalle jo nytten, että tapallaan hurjapäät sitten tuolla ylhäällä. Juu, nyt on kaikki päässyt mestoille ja Omaisema, täytyy myöntää. Tää on ihan kuin Suomessa olisi. Siis joo, niinku en pidä minään, tai otapa nyt vähän klippiä tosta. No niin, eli nyt ollaan saavuttu tämmösen paikallisen hylätyn ilmeisesti hotellin etupihalle. En tiedä mitä on käynyt, minkä takia se on hylätty. Sketsin näköinen, mutta mä otettiin PJ:n kanssa, että mennään käymään katsoa, että mitä sieltä löytyy. Niin katsotaan mitä meille käy, että kuollaanko stepataan jalkaväkimiinaan, mutta... Joo. Vesiperät pulikoimassa ja kämpille pitäisi mennä, mutta missä on Coach ja Fei? Täällä on vaan niinku meikäläiset. Hei. Joo. Ja toi. Mitä tuolla on? Ei nyt tonne on mennyt. Ei nyt tonne mennyt. Onko ne mennyt tonne? No tuolla. Ne on mennyt muuten tonne. No siellä. Tuolla sen, juu. Joo, no niin. No hyvä, että pojat löytyi. Ja siis ihan nyt siis kyllähän me nyt siis tiedettiin, että ne on tuolla. Niin. Joo, mutta siis nämä rakennukset tosiaan siis on jotain Jugoslavian hajoamissodissa tuhottuja hotelleja tai muita. Ja saattaa olla joku karhurauta jossain. Voi olla tai jonkunnäköisiä ansoja jossakin, mutta vesipirot jäi pulikoimaan, mutta nämä kaksi lähti tonne. En tiedä, ottivatko mitään klippiä, mutta... Niin, onko kaikilla raajat tallella, mutta... Niin, se on ihan toinen kyssäri, mutta jatketaan. Hei. Olemme saapuneet hylätyn Kupari Beachin. Saattaa olla joku karhurauta jossain. Tai jonkunnäköisiä ansoja jossakin, mutta... Hotellin katolle. Täällä on aikamoiset maisemat. Täältä näkee kyllä ihan kaiken. Ihan kaiken näkee täältä, että... On ranta, jossa on polskittu pitkään. On muutama muukin hylätty hotelli. Sitten toi Kuparin kylä näkyy tossa. Auringon lasku. Lentokenttä näkyy tuolla. Tuo jossain. Siellä. Siellä on 3. hylätty hotelli. Kyllä. Ja nyt me lähdetään täältä alas. Oli tää aikamoinen kokemus kyllä. Että mukavat näköalat. Voi olla ansoja jossakin. Eli hengissä selvitty, kuten ehkä näkee taustasta. Oli melkoinen kokemus kyllä. Skobat alle ja takas hotellille. Yes. No niin, alkaa tääkin päivä pikkuisen vähän myöhenemään, ilta tulee. Tää päivä vähän seikkailtiin, selvisi kuitenkin kaikki elossa. Me ollaan nyt tässä hotellilta tultu, tässä vähän muutamat Cuba Libret väsäyty. Huomenna pitäisi El Saulin ja Jallun tulla paikalle, että ne lähtee tässä kanssa interreilaamaan. Niin. Nyt olisi vuorossa kroatialaisten lonkeroiden arvostelu. Täällä makuna toimii. Nämä on siis Johan Freitagin tekemiä. Tää on Gin and Rose. Sitten meillä on tässä ihan Gin and Tonic. Mä oletan, että tää voisi olla jotain
jotain normaalin betonin tapasta. Yksi asia, mikä täytyy tietenkin suomalaisena mainita, on tämä Suomen lippu tässä. Kyllä. Se on hienoa, että se on pistetty siihen. Se on hienoa, että se on laitettu tähän ja nimenä on kuitenkin long drink. Bongasin nää paikallisesta K-Superista. Hintaa oli 2,09 €, eli huomattavasti vähemmän mitä Suomessa lonkerot maksaa. Lähdetään maistamaan tää long drink. Kataja. Kyllä nyt niinku suomalaisena on pakko sanoa, että vähän pettynyt. Pakko sanoa, että tää on gin and tonic juoma, sekoitus. Ei ole lonkero, ei ole betoni. Mutta onko se hyvä? Ei. Kuva ei maista. Tällainen juoma, mutta ei tää lonke. Ei toi nyt pahaa, Jos mä annan 2/10. 2,5. Ei tää nyt reilu 2/10. 1,5/10. No joo, se juo silti. Seuraava maku, tää on sitten gin and rosé. No tästä on vähän kovemmat oletukset. Ei oo kyllä houkutteleva haju. Vähän on keinotekoinen haju. Haisee Maria Aronialta. Haisee pahemmalta mitä se maistuu. Ota nyt toinen, tykkäät kuitenkin. Tää on oikeesti hyvä. Ootte rakastut. Eli siis Tää on tosi hyvä. suoraan tästä nyt siitä. On tää aika hyvä. Ei tää nyt lonkeroa. Ei ole lonkero. Ei se Me lonkero. kuitenkin arvostellaan nää niinku lonkeroina. 6/10. 5/10. Mutta 4 pistettä. 5 pistettä. Mä nyt vähän eroon porukasta. Mun mielestä tää on tosi hyvä. Täältä löytyy ainesosa. Rosé tonikvettä, Juhan Freitagin giniä, jääpaloja ja mansikoita. Ei suomalaiseen lonkeroon tuu tonikvettä. Ei tuu. Nää on niinku GT:tä, mikä on mainostettu long drinkkinä. Johan Freitagkin oli pettymys. Kyllä. Semmonen homma, että kutta juo tän. Ei kutteena ne pisteet 8/10. Kuvailta myös 8/10. Samaa mieltä. Kello nyt taitaa olla, paljon se onkaan. Yli 5. Yli 5. 5:11. Ja just tuli tietoa, että Interrailajat, eli Sauli ja Jallu on just lähtenyt kans matkaan itse asiassa Suomesta. 9 tuntia, niin ne on täällä meidän kanssa. Täällä on nyt vähän katselussa maisemia, mutta tässä pitäisi varmaan kohta mennä nukkumaan. Sitten pitäisi aamulla herätä ja käydä kaupassa, koska 4 aikaan pitäisi olla sitä humalassa uudestaan. Niin kiireellinen aikataulu. Skobailijat lähtee tietysti jossain kohtaa vähän ajelulle. Ja palauttamaan skoottereita. Kyllä vaan, niin me voidaan lakailla siellä kämpillä ja sit kun me Roopen kanssa mietitään, että nyt tekee mieli vähän rommikolaa, niin sitten me lähdetään tuohon kauppaan käppäilemään ja ostaa vähän rommikolaa. Näin on. Tähän aamulla. Jos sitä ei nyt yhden oluen ostaisi. Tää on varmaan ihan hyvä. Tämmönen 2-litrainen. Joo. Ei oo tänään tullut niin paljon vlogipätkää, mutta pojat on käynyt tänään taas pulikoimassa ja käytiin vähän semmoista aluetta, mitä ei ole ennen tutkittu. Lapadin alue. Käytiin tossa vähän kauppakadulla syömässä ensin ja käytiin rannassa, oli hieno auringonlasku. Kohta meetuppi ton Interrail porukan kanssa. Siellä on Aleksi, Jallu ja vaimokkeet mukana, niin otellaan nyt tässä Uberia ja Koutsi haki vähän täydennystä tosta ja jatketaan. No niin! Eli päästiin tähän kämpille vittu toisella Uberilla ja siinä sitten meidän Interrail-porukka ei näy. Ei näy. Ja kuulemma väsy painaa, en pidä juuri minä. Se on käyttäjästä kiinni. Vähän on pettyneitä, mutta ei mitään. Pojat pystyy pitämään tälläkin porukalla yhä hauskaa, niin ei siinä mitään, mutta niin kun, nyt vaan suunnitelmat uusiksi. Se, että nyt on sarvikonokännit ja kylille ja katsotaan sitten, tuleeko pätkää lisää. Kiitos. Ei varmaan tuu. No niin, täällä ollaan lähdetty yölliselle seikkailulle. Ties kuinka monetta kertaa. Kellohan siis 3 aivan päissään ja 1 pienessä migreenissä edelleen ja Kello on siis 1:30 tällä hetkellä. Eli ei päämäärä on jotain. Ehkä uusi olut. Vittu sulla seisoo silmät päässä. missä on kasino? No, missä on kasinon merkki? Kasinon merkki. Jag kan tala jävla bra svenska om jag vill.
Du kan inte men jag kan. Jätkä saa mut oikeesti aika hyvin. Du alla måste nu. Mä käyn kattoo onko siellä pizzaa. Mä menen nyt. Juu. Jag har kartt. Jag har en plan nu. Ja. Ja. It's like fuck in Finnish. Via Dolorosa. Kärsimysten tie. Via Dolorosa. Terve! Tänään on pojat ollut vähän vikana päivää rentoutumassa. Outskilla ollaan tässä. Meillä on meidän kuski Maario kuskannut meitä vähän ympäriinsä. Ollaan vähän kierretty tätä vedenalaisia luolia ja snorkkeilutyöstä otettu vähän brunaa. Ei mitään, elämä hymyilee ja tästä... Oho, sieltä on lähes joku isompi paatti. Ja tästä sitten vielä viimeisen kerran kämpillä ja illalla on EM-finaalia. Tilatkaa meidän kanava, että me saadaan ostettua joku GoPro, että me voidaan kuvata tuolta vedestä matskua. Uimisesta ei ole hirveästi nyt materiaalia. Moro moro. Tjena allihopa. Nyt on ilosta poikaa. EM-finaali on taputeltu. Espanja voitti. 3.45 meitä tulee taksi hakemaan tuolta kämpiltä. Sitten lähtee matka kohti Suomea. Ja nyt ollaan iloisia. Täällä oli paljon brittejä, joiden ilta meni täysin pilalle. Ei kauheasti hymyä enää. Ei hymyilytä. En pidä englantia juuri minä. Hei ja tervetuloa. Meidän asuntomme oli tämän viikon ajan. Meitä tulee tuossa puolen tunnin päästä hakemaan taksilla, siis lähes pois. Tuvat 1 ja 2. Majoittumista varten. Kyllä. Come jatketaan. Tupo 3. Voittajien tupo. Joo. Ja sitten meidän WC. Toinen WC. Voin kertoa, että tulee ihan välillä semmoista 80 asteista vettä ja sit se on niinku jääkylmää vettä. Ei kiva. Keittiö. Tässä oli vielä täällä semmonen touhun asti oleva pullokasa, mutta nyt se on siivottu ja kaikki on hyvin. Joo, no tässä oli jääkaappi ja se on tehdä oikein mitään oo. Mutta täällä on reissusta on asunut pojat odottelemassa taksia ja
Tässä oli olohuone, missä vietettiin aika itse asiassa vähän aikaa. Mutta koko kodin sydän. Meidän kotimme sydän, Larki Terrassa. Tässä istuttiin monia tunteja. Tosiaan ollaan kakkoskerroksessa. Ja kotia kohti pikkuhiljaa ja pääsee ehkä vähän painaa. Ei näy, mutta tuolla on ihan hyvät maisemat. Oliko se siinä? Se oli aivan vittu. Ollaan saatu reissu siihen pisteeseen, että kotimatka alkaa. Kello on tällä hetkellä 20 minuuttia vaille 4 aamuyöllä. Vähän ikävä ajankohta kyllä paluulennolle tälleen niinku keskellä yötä tai ihan aikaisin aamusta, mutta Meillä oli erittäin mukava viikko. Oikein mukava viikko. kannatti lähteä. Mukava viikko, mutta on se kiva päästä takas kotimaahankin. Aina on kiva palata kotiin. Pitää naapurin kissa hyvästellä. Hyvin sanottu sieltä takarivistä. Me lähdetään nyt kohti lentokenttää heti kun meidän Uberi tulee. Kiitämme tässä vaiheessa Kroatiaa ja Dubrovnikia hyvästä kohtelusta. Kyllähän tosta rahaa tulee. On Suomeen päästy ja tässä matkalla junalla kotiin. Hereillä ollaan oltu sen 27 tuntia. Joo, juolireissu ja nyt nukkumaan. Shanghalais kiittää koittaa.